Tällä kertaa koeajossa on ladattava pistokehybridi Mitsubishi Outlander PHEV. Lähdetään kokeilemaan, millaisesta nelivetoisesta autossa tässä oikein on kyse. Tästä sitten Mitsubishi Outlander pistokehybridillä liikkeelle. Ja ensi vaikutelma on siitä, että kun sähköllä ollaan liikkeellä, niin äänimaailma on kyllä miellyttävän hiljainen ja suorastaan äänetön. Ja vääntöä on liikkeelle lähdettäessä mukavasti ja sitten kyllä sillä tavoin ihan moderni tunne tässä, vaikka sitten vastapainona on tämä yleinen näkymä tässä koetaulussa, että tämä ei ole aivan tätä päivää ehkä uusinta uutta ja sitten se jonkinlainen ristiriita siihen, että nyt kyseessä on kuitenkin pistokehybridi, niin jonkinlaista modernisointiahan tänne olisi kyllä kaivannut. Mutta näkymät ovat erittäin hyvät tästä. Korkealla istutaan ja oikein hyvät näkymät joka suuntaan. Mitsubishissa on erikoinen ratkaisu sikäli, että kun vaihdelaatikkoa ei ole, eli on vain yksi vaihde, edessä on 2,4 litran bensiinimoottori, josta irtoaa 135 hevosvoimaa. Sitten etusähkömoottorista irtoaa tehoa 82 hevosvoimaa ja takasähkömoottorista irtoaa tehoa 95 hevosvoimaa. Pelkään sähköllä ajettaessa ajo matkaksi parhaimmillaan pystyy olemaan noin 30 kilometriä. Ja se on jo ihan mukava kaupunkikäyttöön, jos molemmissa päissä pystyy pistokehybridin lataamaan kotona ja työpaikalla esimerkiksi, niin siinähän työmatkat sitten sujuvat aika monella kyllä jo pelkällä sähköllä. Ja tällaisella mutkikkaammallakin tieosuudella, niin kyllähän Mitsubishi Outlander oikein mallikkaasti taittaa nämä maasturimaisesti, tai citymaasturimaisesti kyllä ottaa oikein hyvin, ja ajotuntumakin on aivan mallikas. Citymaasturina Outlander kyllä sopii ihan hyvin mökkitiellekin ja tässäkin sama huomio, että tässä on kyllä erittäin hyvät korkealta näkymät tähän tielle ja maanvaraakin ehkä normaalia sitten pikkasen enemmän, että ei aivan ensimmäiseen töyssyyn ota pohja kiinni, kun mökkitielle kääntää. Outlanderin latauspistokkeet löytyvät täältä molemmat vierekkäin ja sitten bensapuoli löytyy toiselta puolelta autoa. Outlanderin takakontti on varsin tilava, 463 litraa, ja kun ladattavasta hybridistä on kyse, niin tarvitaan myös johtoja. Sinne menevät latausjohdot tuohon kassiin tai sitten tänne alle. Nelivetoisena pistokelataushybridinä Mitsubishi Outlander on hiukan poikkeava, mutta varsin toimiva auto, varsinkin silloin, kun käyttää tämän auton latausmahdollisuutta.